Oikein hyvää vuorokauden aikaa, arvoisat R-Spawnin katsojat. Nyt on aika vakavoitua, sillä herrasmies pelaajalla on niin mielettömän innostavia uutisia siitä. Super Mario Odyssey on nyt arviossa ja nyt on kuulkaas kyseessä niin kova peli, että herrasmies repi melkein kaikki vaatteensakin pois ja jäljellä elää vaan vanha T-paita. No, mennään itse asiaan. Siis kyseessä on Nintendon klassisen tasohyppelyhahmon uusi seikkailu, joka vie Marion surffailemaan ympäri omalaatuistaan maapalloa erilaisiin maihin. No, verrattuna aikaisempiin seikkailuihin nyt ollaan otettu ehkä samaan aikaan askel taaksepäin ja askel eteenpäin. Nimittäin seikkailu on erittäin vapaa muotoinen, sanottaisiinko tällainen free flow kokemus. Ollaan siis palattu vähän tuollaiseen Mario 64 henkiseen meininkiin. No, juonihan nyt on kaikille aika tuttua kamaa, eli Bowser se taas Peachin tuosta nappasi ja lähti sitten naimapuuhissa surffailemaan tonne kuun puoleen. Ja Mario sitten sai ystäväkseen tämmösen hattuveitikan, jonka vaimo myös Bowser oli kidnappanut ja ottanut noihin naimapuuhiin. No, siitä sitten sankarit lähtee pelastelemaan kumpaakin naikkosta ja homman nimihän on se, että Mariolla on nyt sitten päähineenä sellainen vehje, että se pystyy niin sanotusti riivaamaan erilaisia vihollisia ja myös muita örrimörjäisiä, joita tuolla maailman turuilla ja toreilla pyörii. No, tästä saadaan aikaan aivan äärettömän siisti pelimekaniikka, nimittäin monet erilaiset arvoitukset, joihin noissa maailmassa törmää, niin perustuu siihen, että vihollisia sitten riivaillaan ja saahan siinä sitten olla ihan Tyrannosaurus itsekin välillä. No, anyways. Todella monipuolinen seikkailu on siis kyseessä. Maailmat ulottuvat ihan noista perinteisistä metsistä, viidakoista, aavikoista, niin tällä kertaa mennään New Donk Cityin. Kuulostaa vähän tuollaiselta elinkaupungilta. Mutta eipä hätää, kyseessä on pikemminkin tällainen sienivaltakunnan versio New Yorkista, jossa on myös ihan sitten melkein ihmisen näköisiä pelihahmoja, joista saa tietenkin paljon riemua, kun niitä ruimii pepulle tuolla Marion hatulla. No niin, mutta I digress, niin kuin englannin pojat sanoisivat. Kyseessä on kaikin puolin aivan loistava tasohyppely. Ei oikeastaan, me muistaa, että olisin vuosiin ollut yhtä innoissani uudesta Mariosta. Ihan silkka tekemisen määrä, eli tällä kertaa nyt ei kerätä tähtiä, nyt kerätään tällaisia voimakuita, ja niitä on sitten ripoteltu kymmeniä per maailma ja yhteensä niitä on semmoinen yli 700, jos nyt oikein muistan. Eli hommaa riittää kymmeniksi ja kymmeniksi tunneiksi. Kekseliäisyys on valloillaan. Mä en voi edes alkaa kuvailemaan, että mitä kaikkea siellä pystyy Marion kanssa tekemään. Perinteisten hyppimisten ja seikkailuiden lisäksi niin ajella vähän radio-ohjattavalla autolla ja pelataan esimerkiksi lentopalloa nyt pari pientä juttua paljastakseen. Enempiä spoilereita juonesta viitsi sanoa, mutta sen verran haluan kutkutella teidän mielenkiintohermoja, niin että kerron, että pelin loppukin on ratki riemukas ja siinä on hiukan erilaista twistiä verrattuna aikaisempiin Prinsessa Peachin tuon älyttömän hupakon pelastusretkiin verrattuna. No joo, anyways, jälleen kerran. Loistava peli, kaikki toimii, Nintendo on kunnolla taas kiilottanut kaikki osaset siten, että peli on yhtä nautintoa. Ei bugeja, hypyt ja pomput osuvat kohdalleen, musiikki on inspiroituneen kaunista, grafiikat ovat pääräjäyttävän erilaisia, värikkäitä, hienoja, kenttäsuunnittelu on jumalallista. Jos ehkä ainoan pienen kritiikin voisin heittää, niin se on, että kameralla on joskus hiukan pientä ongelmaa pysyä tuossa meiningissä mukana, eli se vähän heiluu ja huojuu paikasta toiseen välillä, mutta tämäkin on ihan pikkuriikkinen probleema, joka ei anna mestariteosta haitata. Yhtä kaikki tämä on kenties minun vuoden pelini 2017. Pelistä ei oikeastaan voi muuta sanoa kuin, että ostakaa se, pelatkaa sitä, lainatkaa se, tehkää jotain, hankkikaa se käsiinne. Se on niin kaikin puolin tasapainoinen, ihana, ei mikrotransaktioita sisältävä hommeli, että
Mitä jaksa sitä arvioitakaan tiedä, pitäis päästä pelaamaan lisää. Yksi juttu vielä, Mario saa vihdoinkin pukeutua kaikkiin erilaisiin vaatteisiin. Löytyy lääkärin vaatetta, löytyy pellevaatetta, löytyy safarivaatetta, löytyy pithelmettiä, ei löydy sithelmettiä, mutta pithelmetti löytyy ja se on kaikki mitä tarvitaan. No niin, herrasmiespelaaja pääsi vähän tässä innostumaan, mutta tässä on 100% peli. Oikeastaan 99,5, koska siellä oli se kamerajuttu, mutta minä sanoin, että 100% pyöristetään ylöspäin. Tällä kertaa annetaan hiukan lisää tuota... No, annetaan nyt armoa sen verran, että se kamera nyt oli se 0,5%. 100% nyt takaisin pelaamaan. Eihän tämmöisiä arvosteluja ehdi, eikö pitää pelata hyvin. Minä jätän takinkin tähän ja lähden riuhtomaan. Ai niin, ja kontrollit on muuten hyviä ja monta eri tapaa ohjata Marioa. Pystyy pelaamaan Prolla ja pystyy huitomaan vähän noilla Joy-koneilla. Niilläkin on vähän muuten perva. Niin. Ei mitään, nauttikaa! Super Mario Odyssey! 100 pistettä! Pelaa! Nauti! Oikein hyvää vuorokauden.